on lähtö valmis. Hallila, Heinonen, Koskema, Lappinen, Säävälä, Piispanen, Viitanen, 3 kierrosta ja sitten on voittaja selvillä. Vallila on kolmantena, Piispanen neljäntenä. Heinonen pyörähti tuohon kolmospisteen paikalle ja pääsee nyt jatkamaan. Karoliina Heinonen on siis viidentenä. Ja nippu ratkaisuun päätyi sitten meidän 2 kardaania. Eli siellä oli 130 Säävälä ja 39 Piispanen. Lampinen sai aina yksinäisyydessään kärjessä. Tämä hajuero, että Lampinen saa kyllä tulla ihan miten päin haluaa ajella vaan ja antaa mennä. Tuota eroa ei ajamalla enää kiritä, vaikka miten on kova rattinainen ja aina Koskema Volvolla kakkospaikalla. Vallilla Piispanen, tässä menee hyvä ohituspaikka tietysti. Ohittaa, eikä ehdi. Eli Vallila pitää kolmospaikan, Piispanen neljäntenä, Heinonen on viidentenä. Ja näin on liputetut esteet ohitettu. Sitten alkaa Piispasella mahdoton yritys. Totta kai mieluummin podiumpaikka kuin nelossia. Kuka sitä neljäs haluaa? Ja näin naisten A-finaalin voittoon. 122 Anni Lampinen, kuntalaisemme moottorikerho. Naisen kakkosijalle 169, Liana Koskema Päijät-Hämeen UA Murska Volvolla. Ja sitten katsotaan kolmosijan nappaa Tiia Pallila Kokemäen UA